Kyllä. Joo. Nyt tätä englanninkielisenä nimellä niin kukaan. Mä siis että on kylmää tuolla. Vittu. Se näkyy ihan vituksi. Ootapa. Mä järjestelen nyt hieman. Eikö mä voit lopettaa sen kuvan, niin se vai? En. Ootapa, mä mietin. Kummasta mä tuun tuolta vai tuolta? Mulla on ihan sama. Se riippuu nyt lähtee mun vaatteeseen olopäin. Tapasin näin. Sulla on ne apua siellä. Ja lanka maahan sitten. Tuo, anna tämä sitten ekana sitten työpaikalla. Mitä se avaaja? No niin. On se pippu. Eikä. Ei. No niin, tässä on kaupanpaikka vähän liian rannassa. Ehkä. No on. Oho, nyt mun housut aukesi kokonaan. Juu. Mulla tulee paskahousu. Onneksi koskaan ei tajua. Oota nyt pitää lopettaa. Ai saatana. Ai lopettaa. Ei pidä. Tässä on tommonen kahvi. Kato tulee paskahousu. Vittu. Annapa semmonen Ne! No niin, nyt. Mäkin tykkään. Onko se päällä? On. No niin, nyt voit lopettaa. Okei. Nyt se voi. Tuolla on vettä sitten, jos älysitte. No niin. Mennään vähän Eikö oikeesti? Mä oon pelottaa, että tätä ei tarvitse syvä. Ui vittu. Fuck! Fuck me! En! Stoppaa. Ai tämä. Ota. Eiköhän väärä suuta. No. Onneksi kukaan suomalainen tai kukaan kaveri ei katso. Katsotaan niistä YouTubesta, kun laitetaan niin suomalaisia kommentteja 2 miljoonaa. Ja katsojia. Ai, eikä oikeesti laittaa tätä. Häh? Eikä oikeesti laittaa tätä. Joo. Voi vittu. Voi vittu. Kumpa suunta. Suositellaan sitten kaikille meidän kavereille. Ja heti Facebookiin linkki. Ei linkkiä Facebookiin. Joo. Ei, sanotaan vaan kaikille. Käsketään niitä etsää Jussi. Sitten on suosittu. Mulla Ei. Hirviä vitu sixpack näkyy tässäkin. Tää vielä. Sullakin on hirviät karrottava reisissä. Älä oo puu! Sä leikkaat tämän osan tästä poissa. Häh? Leikkaat tämän osan poissa. Tosiaan. Toivottavasti mä en nyt osu siihen katiskaan. Se on muuten tätä alla. Se on tuossa. Onko? No. No niin, onko kamerat päällä? On vittu ollut 2 minuuttia sitten ja... No niin, onko valmiin? On! Ootko sinä? Mutta anna sen pyyheen. Oot, mä otan sen tästä. No niin. Tuossa on vettä sitten jos älystä. No niin. No niin. Nyt! No niin, nyt kolmasella. No niin. 1, 2, 3. On se vaikea nyt yhdessä ypästä. Oota, mä testaan vielä. Joo, nyt ei nössöllä. Onko valmis? No niin. Fuck me. Sinua. Liio. No niin, Ja rauhoita nyt. Mua närisyt.
Sanaa. No niin, nyt mä vittu varmasti yksi. No niin, menee jo. Onko valmistaa? Ei oo. No on. Tulee tulla paskahousu. Nopeaa! No niin. Ääni. Sano 3. 1, 2, 3. Hitaampi. 1, 2, 3. Ottaa jo. Voi hiljaa. Tässä menee 20 vuotta. Sitten vielä vähän tuosta. Mitäs teetkö mä oon näin urhea? Tosi urhea. Tää kiinnostaa kaikkia. Niinhän nyt sen pitää. Moi! Hyi, että tuli kyllä. No niin. Kuva 3 taas. 1. Englanniksi. 1, 2, 3. Ei saatana. Koto lämmin! No niin, tuu nyt, mulla on paskahousussa. Hyvästä. Hyi. Mä pääsin. Ai, että näkyy munan. Älkää huoliko katso. Hyvästi.